joo, kyllä se varmaan on niin, tosta. Jaha. Se ei se sitä paranna. Mitäs käydät on tää oikeesti? Morjes, morjes, äijä. Tervetuloa, tervetuloa. Metsi ja Antti Antti. Joo, en mä. Wow. Eikö se ole aika hyvä? No niin. Joo, tää on tosi. Meidän Kamera kevään elokuva tällä kertaa. Rakkaat katsojat, on semmonen elokuva, kun Kamera vastaan viras vuodelta 68. Yksi vuosi meni taas eteenpäin. Sinä vuonna oli tullut Godzillalta, oli tullut Son of Godzilla jälkeen. Yeah, All Monsters Attack. Mikä on muuten yksi parhaimmista Godzilla-filmeistä. Se oli ihan sikapaska. Se oli varmaan ehkä huonoimpia. Joo, eli 68 vuosi ei ollut siis ehkä kaikkein vahvin näistä kaijujen kanssa. Mutta mennään tähän. Eli tämä elokuva alkaa siitä, se on semmoinen niin kuin mehiläisavaruusalus. Semmoinen UFO, missä on niinku neljä palloa, mitkä on sellainen ampiaisen väreissä. Ampiaisen se vähän väreissä. Näkyy. Joo, aika psykedeellisen näköinen alus. Niin joo, mä katsoin heti alkuun, että se olisi kyllä hienon näköinen lampuvarjus. Niin, se olisi kyllä tosi kyllä. Siisti. Joo. No, mutta ne kohtaa avaruudessa Gameraa, ne alkaa heti ampuun sitä. Ja sitten se Gamera vittuuntuu siitä ja menee hyökkää sen aluksen kimppuun. Ja sitten se aluksen komentaa vaan, että vittu, me tapetaan Gamera saatiin. Joo, kun se tuhos siis... Osa siitä avaruusaluksesta, kun siinä oli viisi tämmöistä erillistä podia, jotka oli kytkeytyneenä toisiinsa, niin se tuhosi yhden näistä podeista ja sitten ne muut lähti karkuun ja sitten ne vannoi kostoa. Kyllä. Mutta siis sehän oli, niinku, siis nehän oli tulossa niinku selkeästi vaan valottamaan maapallon. Kyllä, joo. Ihan rehellisesti. Joo. Sitten ne tulee maapallolle ja sitten siellä on semmoinen, mikä, lasten semmoinen partioleiri on siellä. Joo, jamboree. Jamboree, lasten jamboree ja sitten... Sitten tota UFOt saapuu sinne ja ottaa matsin sinne kameran kanssa, vai miten se meni tällä. Mutta pointti on se, että ne kidnappaa nämä pari jätkää sitten niinku alukseensa. Ja oikeastaan suuri osa filmistä sitten ne sompailee siellä aluksella. Joo, ja siis miksi ne kidnappaa? Niin sen takia, koska Gamerahan rakastaa kaikkia lapsia, yli kaiken. Niin, se ei pysty koskemaan siihen alukseen. Niin, se, ne sanoo, että jos sä kosket meidän alukseen, me tapetaan nämä muksut. Niin. Ja siis tässähän on niinku selkeästi jo siirrytty sit siihen, että Gamera on ihan täysin, että siinä... on niin kuin lasten elokuva. Joo, täysin. Joo. Tehdään hyvin nopeasti selväksi alussa. Ja alussa on esimerkiksi tämmöinen kohtaus, että nämä kaksi, jotka nousee päähenkilöiksi tässä elokuvassa, nämä kaksi partiopoikaa lähtee sitten tämmöiselle sukellusvenen reissulle, joka on aika vastuuttoman niin oloinen. Ja sitten ne siellä sukellusvenen reissulla, niin kahdestaan ollessaan siellä sukellusvenessä, niin ne tapaa veden alla Gamera. Ja näköinen ei siis hätkähdä siihen millään tapaa. No otetaan jo kuvia, se niin. Ottaa kuvia se, sitten. Se oli, että no, it's just Gamera. It's just Gamera. No, niin, okei, okay, okay. Joo, joka päivästä asiaa, että täällä on tämmöinen 60 metriä pitkä kilpikonna veden alla. Ja sitten ne leikittelee siinä sen kanssa ja ystävystyy ilmeisesti sitten jollain tavalla bondaa kameran kanssa. Mutta kuinka ollakaan sitten UFOt pistää sen jonkun nostosäteen siihen. Ja, mutta sinne onnistuu pakenemaan, mutta sitten ne UFOt nappaa ne siellä rannalla. Ja sitten mennään sinne alukseen. Joo. Ja siellä aluksessa viivytään aika kauan. Joo. Niin eli siis nämä, niin selvennetään vielä, että tosiaan siis nämä UFOt kaappaa nämä kaksi partiopoikaa siis sinne alukseen. Joo. Ja sitten vietetään pitkän aikaa siellä aluksella partiopoikien sillä välin myös nämä UFOt sitten lähettää sitten kaksi Gameran päähän, että pystyy ohjaamaan Gameran ajatuksia. Joo, niin. Ja tuhoon maan eri kaupunkeja ja rakennelmia. Ja sittenhän me nähdään kohtauksia muun muassa siitä toisesta kameraelokuvasta. Ja ykköskameraelokuvasta. Joo, eli missä se kamera tulee jään alta ja sitten missä se hajottaa padon ja tällä. Että tässä oli ensimmäinen kamerafilmi, missä alettiin vähän sitten, oli kitsasteltu budjetissa ja alettiin vähän kierrättää materiaalia. Niin ja oltiin tosiaan jo niin kuin neljänteen jaksoon päässyt tässä saagassa. Joo, niin kuin vasta alkoi tämä kierrätys. Ja sinne budjetti tiputettiin yhteen kolmasosaan. Joo. Mutta niin täytyy kyllä sanoa, että se, että vaikka me sanottiin, että siinä vähän filmi jämähtää, kun ne on siellä aluksella, mutta siis täytyy sanoa tosiaan aika creepyjä juttuja siellä aluksella, että siis siellä on ne UFO-äijät, mitkä on muuten japanilaisen äijän näköinen, mutta ne on kuvattu siinä yhdessä kuvassa tai muutamassa kuvassa sellainen siluetteina. Ja sitten miten silmät kiiluu, se on aika pelottavan siis visuaalisesti ihan hienoja juttuja. Joo. Ja sitten siinä on se yksi äijä, minkä käsi, irtokäsi lähti lentoon. Että niinku, siis tommosia asioita, mitä lapsena näkisi, niin varmaan jäisi kummitteleen kyllä. Joo, No, mennään nyt sillä tavalla, että kertoon, että lopussa sitten nähdään tämmöinen valtava hirviö, mikä tässä virashirviö sitten, joka on osoittautu olevan näiden UFOjen pomo, että aluksi luullaan, että se on joku niiden lemmikki tai semmoinen niin kuin vankina siellä, mutta se onkin ollut koko ajan sitten näiden UFOjen johtaja niin se on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin joku palkohirviö, millä on lonkerot. Niin, niin. No, vähän tulee joku Medusa mieleen siitä, mutta... Niin.
Mutta ja niin, siis näistä lonkeroista tuli mulle ensimmäisenä mieleen niin meidän oman NATO-kommandon tämä hirviö siinä lopussa, joo, jolla on semmoiset pitkät vahtomilihirvien lonkerot, niin ne näytti kyllä siltä. Mutta se kasvaa sitten semmoiseksi tosiaan niin näsinneulan pituiseksi ilmeisesti hirviöksi siinä lopussa. Ja on hieno puku taas. Joo, aivan upea puku, siis se täytyy nähdä, että jos olisi mahdollista Villen vaikka tähän. Tähän nyt pistää joku kuva siitä sitten tietokoneella editoiden. Ehkä. Mutta sitten täytyy sanoa, että kyllä Gamera saa taas aika paljon damakea kyllä tässä. Joo, tässä siis sai kyllä niinku hirveen damakea. Vittu se puukottaa niinku sillä päällä niinku monta kertaa. Niin siis tämä virashirviö, jolla on semmoinen pitkä kartion muotoinen, niinku tosi pitkä semmoinen vähän niinku herneenpalkopää. Mm. Niin syöksyy päällä kameraa sillä tavalla, että se uppoo varmaan niinku sinne selkäpanssariin asti, niin niin menee läpi siitä. No, kamera siitä kyllä jollain hämmästyttävällä tavalla toimii. Ilmeisesti sillä ei ole tärkeitä sisäelimiä. Ei, en mä usko. Se on varmaan semmoinen vähän niin kuin tiedätkö, hyönteinen, että siellä sisällä vaan se on sitä niin kuin myssyä. No sitten siellä on vaan semmoinen tyhjä tila, mihin ne vetäytyy vaan sitten. Että sillä ei oikeastaan ole muuta kuin se ulkokuori ja sitten sillä on ne jalat ja rakettimoottorit. Ja... Niin. Millä se pystyy pyörimään. Jos onkin semmoinen donitsi, kato sitten. Siellä on oikeasti siellä keskellä onkin reikä. Mutta tää oli ohjannut tota, se sama tyyppi Norjakin juosa. Joo. Ja siinä oli joku tämmönen juttu, sä sieltä vähän niin kuin luit ja olit tässä niin kuin asiantuntijaroolissa, että se oli ilmeisesti se edellinen jakso kuitenkin ollut semmoinen taloudellinen suksee. Joo. Ja sitten niillä oli ollut näillä tuotantoportailla oli sitten tämmönen looginen päätelmä, että kun edellinen jakso menestyi niin hyvin, niin nyt täytyy sitten leikata budjetista niin kuin kolmannekseen. Joo, ja sitten tämä ohjaaja oli niin kuin tätä tehdessä, se oli 25 kuvauspäivää. Ja se oli sitä tehdessä sitä mieltä, että no, tästä tulee varmaan ihan floppi, että niin kuin, tämä on viimeinen kameraelokuva, mitä tullaan tekemään. Niin. Ja sitten tästä tulikin itse asiassa box office hitti. Of course. Ja niin sitten heti tämä Daiei-yhtiö niin vaatii, että nyt täytyy saada lisää kameraa, että lisää pökköä pesää vaan, mutta että ei me makseta yhtään enempää niistä. Ei, että ei nouse kyllä. Niin tämä ohjaaja oli sanonut hyvin, että ikinä ennen hän ei ollut tuntenut oloansa niin kuin tosi vaivautuneeksi siitä, että on niin kuin tullut onnistunut elokuva. Niin, tai niin kuin, ei kauhean niin kuin, siinä ei kiitollista hommaa. Mutta siis tämä on kyllä jännä, että no, varmaan ehkä just tämä, että onkohan tämä sitten menestynyt nimenomaan niin kuin lapsiyleisön voimiin, koska varmaan siis niin. Tämä luotti tosi paljon, että eihän tätä niin kuin kukaan täysijärkinen aikuinen varmaan katteli. Niin, ei tietenkin. Mutta siis täytyy muistaa, että tuohon aikaan justiin siis kaiju-puumi oli varmaan kuumimmillaan siis Japanissa, että 60-luvun loppuun mennessä. Että paitsi, että meillä oli Godzilla-sarja, mutta meillä olisi myös niitä muitakin sarjoja, tiedätkö, että oli se, no okei, toho yhteinen Rodani ja ne oli vähän aikaisemmin ehkä, mutta siis niin kuin kuitenkin tässä oli tosi kuumaa kamaa kyllä nämä jättiläishirviöt sitten. Mutta jos kerta tämä oli ohjaajalle ongelma, että oli menestynyt elokuva, niin mitä te olette mieltä, onko tämä teidän mielestä hitti vai miss? No mun täytyy sanoa, että siis mä nautin tästä jotenkin, tässä oli niin semmoinen läpeensä niin kuin naivistinen meininki, että se ei ole mitään semmoinen, tämä oli jotenkin niin semmoinen vilpitön elokuva mun mielestä, ja se oli semmoinen, että se oli ihan selkeästi for the kids ja niin kuin lapsen mielisille. Ja tämä nyt varmaan jollain tavalla sitten kosketti sitä mun lapsen mielisiä. Lapsen mielestä. Lapsi, aivon lapsi Anttia. Aivan sitä pientä lasta mun sisällä, joka huutaa apua. Apua. Ja, siis täytyy sanoa, että vaikka kyllä tämä on selvästi lapsille suunnattu, niin ei tämä silti ihan lastenfilmi ole. Niin kuin sanottu, eilenä mainitut, että nämä niin kuin Nightmare Fuel kohtaukset. Et sä tämmöisiä kohtauksia näkisi enää. Ei enää, kyllä varmaan. Niin. Ja sitten täytyy sanoa, että tämä oli kyllä, siis tässä oli kyllä camp-arvot niin kuin aika hiton tapissa, että se oli tosi paljon semmoista niin kuin kalkkuna-arvoa. Ja kyllä mä niin kuin naureskelin siinä lopussa. Tämä niin kuin oli tosi paljon semmoista niin kuin hyvän mielen tavaraa tässä näin. No, joo, ja sitten niin kuin se, että tässä alettiin selvästi menee myös vähän tämmöisiin absurdeihin juttuihin. Että niin kuin, psykedeellisiin. Joo, siis semmoista justiin, niin kuin, että se mielikuvituksellista kamaa, että niinku just fantastisia elementtejä ehkä vähän. Ja... Eikä liene sattuma, että niillä lapsilla oli nimenomaan Yellow Submarine. Niin. Ja siis tosiaan just tämäkin, että niinku tämä tämmöinen visual design siinä oli se tietyn paikoin tietysti, ei se nyt ihan niin överiä kuin vaikka joku jossain Albreskian näissä 70-luvun italialaisissa space-operoissa tai jossain, että niissä on niinku se puvustus ja muut on ihan over the top, mutta
Siis tässä oli tosi paljon semmoisia mun mielestä kivoja ja, tai niin kuin hupaisia visuaalisia juttuja. Niin kuin vaikka nyt esimerkiksi tämä niin kuin ampiaisvärinen lamppu. Ja muutenkin värikästä toimintaa. Niin. Värikästä toimintaa, että siis... Hei, jos sä tykkäsit edellisestä filmistä, niin kyllä mun mielestä sun pitää tästäkin. Ja en tiedä, onko tässä mahdollisesti, niin kuin, tai siis minä vuonna Star Trekissä oli replikaattoreita. Oliko jo originaaliseriessä? No, olihan ne 60-luvulla jo. Niin. Että onko se tehty 69 tai jotain? Niin. Niin. Mun koska mielestä niin, tässä oli välillä vähän semmoista niin kuin Star Trek-vibaa oli jollain tietyllä tavalla. Että... Mut mä en kyllä tiedä, että missä kohtaa originaaliseriessä se näytetään, että se on replikaattoreita. Oliko edes originaaliseriissa? Niin, niin mä en ole ihan varma. Niin, en mä muista. Niin. Se vai oliko tässä kenties maailman niin kuin historian ensimmäinen replikaattori? Niin. Eli siis nämä lapset saa tässä näin leffassa siellä, no, siellä avaruusaseman sisällä, siis siellä UFOn sisällä ja sitten tota, niin, niillä on nälkä, niin sitten ne sanoo, että vitsi kun olisi jotain juotavaa, niin seinästä tulee sitten tietokone telepaattisesti tota, niin täyttää heidän toiveensa ja tuo sieltä kaksi lasia mehua. Ja nämä on hämmästyttävän innokkaita heti hörpimässä. Koska... mistä ne tietää, että mitä se on? Ehkä se on semmoista jotain lapsen mielestä viipittömiä. Okei, okay, Mads, tähtiä. Heitäs tähtiä. Sinänsä tämä oli hei vaan 72 minuuttia. Se oli mun mielestä yksi parhaimmista asioista. Se oli tosi hyvä asia. Niin, se oli 72 minuuttia. Okay. Eli siis tosi lyhyt filmi, joo, mikä oli mun mielestä ehdottomasti plus. Joo, tosin tässähän olisi ollut kyllä tarjolla myöskin ne kaksi muuta leikkausversiota. 81 ja 90 minuuttinen versio. Me katsoimme lyhyen. Me oltiin vähän nyt leimässä ja sellainen, että siellä olisi ollut se extended US-kut, vai oliko Extended Japanese kut? Joo, Extended joku kabletelevisio. Sä katsot sen sitten tänään. Joo, mä katson sen, mutta niin kuin, kyllä tällä nyrkkisääntönä, kun haluaa tutustua kameran maailmaan, niin aina katselle lyhyin mahdollinen versio. Mä suosittelen tällä, jos haluaa... Ainakin sillain ensimmäinen. Ensi puraisuksi ehkä. Sitten jos sä haluat tutustua vähän syvemmin tähän, niin kuin sä vaikka nyt haluat sitten heti lähteä tänä iltana vielä katsomaan uudestaan. Kyllä, lähdetään vähän raadalle. Kommenttiraidoilla ja näin. Joo, niin mä annan tälle, kyllä mä tälle silti 3 tähtiä annan. Okei. Okay. Koska niin kuin, niin entäs? No, mä annan sen saman kyllä kuin edelliselle, että mä annan 3.5. Joo, kyllä, koska mä en yhtään sen vähempää viihtynyt tämän parissa kuin sen edellisen. Joo, kyllä. Ehkä edellisen parissa vähän eri tavalla, mutta joka tapauksessa I was entertained. Kyllä, ja siis niin kuin, tää, niin kuin sanottu, että jos tykkäsit edellisesti, niin kyllä varmaan tästäkin tykkää. Niin. Ja, niin kuin, siis jos ylipäätään tykkää niin kuin japanilaisista jättihirviöelokuvista, niin en mä nyt tiedä, miksei ja, tästä. Ja ei tässä ehkä vielä sillain kauheasti menetä pisteitä siitä, että siinä käytettiin niitä edellisten elokuvien kohtauksia. Mutta siis jos tämä tulee jatkumaan, että niin kuin joka leffassa nähdään vähän niin kuin sama kohta. Hei, se kyllä täytyy sanoa, että tämmöinen niin japsimuostukki leffa, missä on kaksi niin kuin lapsinäyttelijää ja ne ei kuitenkaan ole semmoisia niin kuin täysin ei-ärsyttäviä lapsia. Mm-hmm. Että ne oli kyllä aika ärsyttäviä paikoitelle ja ne huusi koko ajan ja toisti koko ajan. Kamera sitä ja kamera tätä. Kameraa! Ja kamalaa huutoa. Niin, just sillä diskaatti äänellä. Ihmeen niin vähän se niin kuin raivostutti. Sitten ei tullut semmoista niin kuin kyllä, sun pitää ihan harmitu. Mutta se tosiaan niin kuin auttaa paljon näitä filmejä, jos se on lyhyt. Niin. Joo, se ei kerkeen niin kuin rasittaa. Niin. Ja hei, sitten tietysti niin kuin ihan tähän loppuun asia, mitä ei kukaan vielä maininnut, koska tässä tulee ekan kerran tämä Gamera-laulu. Tätä me käytettiin meidän elokuvassa Virpoja sitten, jos joku on siellä katsonut YouTubesta, niin siinä kohtauksessa mä kuuntelen musiikkia, mä oon väkivaltainen taloihin tunkeutuja ja mä kuuntelen musiikkia. Se oli nimenomaan tästä elokuvasta. Joo, ja lopputeksteissä soi myöskin Gamera-laulu. Yes. Alkuteksteissä kyllä. Ei kun alkuteksteissä soi, jo lopussa alkoi, mutta eikö. Mutta siis eikös ne jouduttu korvaa YouTubeen? Myöhemmin. Ei siinä enää soinut. Tuliko sitten copyright claim? Mun mielestä siihen vaihdettiin. Eikä ole vaihdettu siihen kohtaan mun mielestä. Okei, no käykää katsoa ja kommentoikaa. Onko Virpo? Joo. Hei, ei mitään kuulkaas, niin pistäkää peukkua, jos tykkäätte kamerasta. Ja hei, mitäs meillä on ensi viikolla? Ei ensi viikolla, no on se varmaan ensi viikolla. On se varmaan sit... tässä ohjelmassa. Kamera vastaa Guiron. Kato, se on toi vittu haijuväinen. Oi, vittu, tosta tulee ihanaa. Ai.
tästä tulee ufoja taas. Ufoja. Kyllä se on mahtavaa, kun on tämä Gamera kevät. Pistähän kommenttia, tykkää ja seuraa kanavaa. Me lähdemme katsomaan Gamera vastaan Guiraniä. Gamera! Gamera! Do you eat the camera? Yes, I will eat the camera. Where is your camera?